Vettä tulee niiltä rapina käy. Katsotaan se äkkiä tästä.
niin suttu tää verkko, että... Oli siellä yksi kuha. Yksi kuha alapaulassa. Oho, laana. Tämähän olikin hyvä. Hyvä satsi. No niin. Nyt oli pakko pistää vähän ääniäkin päälle, kun kuulee jotain. Eikä tuu vettä niin pahasti, mutta oho. Yksi kuha ja yksi lahna tuossa sotkuverkossa ja vittu, mä jätin nyt rantaan se selvän verkko. Oi hittolainen. No, ei mitään. Eiku tossahan se on. Mitäs mä nyt sekoilen? Pelästyy jo, että kävi hama, mutta täällä on yksi setvitty verkko taas, niin saadaan tohon heitettyä uusi verkko jään alle sitten. Pyytään kala. Hop. No. Joo. Tää heittää. Tää uusi verkko pyytään tonne ja
Tää on joku 3 metriä korkea, mutta ja noi kummakin kalat oli alapaulassa, että se on sitten siinä ja siinä, että miten käy to kalapolitiikan kanssa, mutta katsotaan sitä. Ainakin tää on selvä verkko, niin tää pyytää huomattavasti paremmin kuin toi sotkunen verkko. Että ainakin toivotaan niin. Jännä juttu, että toi punaisen värinen verkkokin on täällä nässyssä toiminut yllättävän hyvin. Mä tiedän sitten, että onko sillä mitään merkitystä. Jokuhan voi tietenkin kommentoida, jos on jotain faktaa tai kokemusta enemmän näistä punaisista verkoista, että onko nämä nyt parempia kuin tuommoiset vihreät tai kirkkaat verkot, mutta kai nämä asiansa kumminkin on ihan hyvin. Näillä on kalaa tullut, ettei se aika siitä ollut kiinni. Taas alkaa satelemaan vähän tätä vettä. Tämä ikävä keli. Onneksi tuuli nyt ei pahemmin käy, että sen puoleen on ihan mukava täällä toilailla. Tää vesisade kyllä jäätä näyttäisi olevan vielä kumminkin ihan hyvin. Varmaan se pikkusen liki 30 senttiä, mitä mä nyt äkkiä arvioisin. Mutta kyllä se sitten äkkiä. Täällä vettä alkaa sataa ja alkaa yölläkin olemaan plussaan. Puikolle menee, että varmaan aika lailla siinä pääsiäisen haminoissa rupeaa näitä verkkoja ottaa ylös ja kunhan mä nyt saan se maalauskaapin sen talliin rakenneltua valmiiksi, niin alkaa se uistimien maalausurakka sitten taas siinä olen niin kuin kortilla, että tässä nyt toisaalta enää sitten hirveän pitkä aikaa, kun pääsee ihan konkreettisesti vetäänkin sitä uistinta tuonne järveen. Että jos vappuna pääsis heittämään semmoisen ensimmäisen rundin, niin olisi ihan mukavaa. Antin kanssa on kumminkin vähän semmoinen pieni kalastusreissu tässä tekeillä sitten kevään kynnyksellä, että lähdetään vähän noita uusia haukivaappuja testailemaan, kuinka ne sitten käytännössä toimisi, että sinne viikonlopun sessio siitä. Ja luonnollisesti jotain videomateriaalia yritetään sitten saada aikaiseksi. Joo. Ja hyvä nyt, että yksi tommonen kuha oli tonne verkkoon eksynyt, niin saadaan sitten jotain natustettavaa taas viikonlopulla. On niin. Katsotaan sitten toi toinenkin verkko. Eka verkko antoi meille periaatteessa jo se mitä me tultiin hakemaan, mutta katsotaan nyt, saadaanko vielä jotain lisäsaalista täältä meidän toisesta verkosta. Kunhan mä osuin jollain vitsauksella tuonne, no näköjään osuin tuurilla tuonne verkkonaru. Katsotaan sitten mitä tehdään. Ja tää verkko on syönyt sisäänsä. Ainakin painoa tuntuu jonkun verran oleva. Katsotaan sitten mitä meillä täällä oikein on. Kyllä se kiintiöhauki on aina melkein sen vakio.
että yksi hauki on verkossa. Se on melkein nyt kyllä näitä kevät-talven juttuja. Kyllä niin jumpsuttelee, että kyllä se joku isompi hauki on varmaan. Varmaan taas. Olettaisin nyt tuon riehunnasta päätellä. Hauki se on. Joo, nyt alkaa näkyä. Joo, kyllä se oli se hauki. Tässä livistä. On vaan ikävä, kun ne tekee semmosia sotkuja tänne. No. Varmaan joku kakkosen jööti. Tää on se tohon makoille. Tässä saadaankin vähän verkko setvimistä. No ei se kyllä pahaa sotkua ole. Tää hauki. Katsotaan, no onko täällä sitten mitään muuta. Ei ole mitään ylläreitä.